Oletko kuullut tarinan lumikuningattaresta? Kauan kauan sitten tihulaiset valmistivat peilin. Se ei ollut ihan mikä tahansa peili. Se nimittäin teki ihmisistä ilkeitä ja välinpitämättömiä. Eräänä päivänä he tiputtivat peilin ja peili pirstoutui miljooniksi pirstaleiksi ja ne levisivät tuulten mukana ympäri maailman. Ja kun ne osuivat ihmisten sydämiin ja silmiin, ne tekivät ihmisistä ilkeitä ja välinpitämättömiä. Paljon myöhemmin erässä pienessä kaupungissa asuivat Kai ja Gerda. He olivat naapureita ja rakastivat toisiaan niin kuin veli ja sisko. Eräänä iltana Kain mummo kertoi lapsille tarinaa lumikuningattaresta, joka hallitsi lumihiutaleita. Kun mummo kertoi tarinaa, ulkona paukkui kova pakkanen ja kun Kai katsoi ikkunasta, hän huomasi, että ikään kuin huurteiseen ikkunaan olisi piirtynyt kauniit, mutta jäätävän kylmät kasvot. Näky hävisi yhtäkkiä, kun se oli tullutkin. Mutta sitten eräänä päivänä tihulaisten peilin sirpaleet tavoittivat sen kaupungin, missä Kai ja Gerda asuivat. Ja sirpaleet osuivat Kain silmiin. Ja niin Kaista tuli ilkeä ja välinpitämätön, myös Gerdaa kohtaan. Eräänä päivänä Kai meni torille, jossa hän näki valkean, kauniin naisen ajavan valkealla reellä. Kai ymmärsi, että tämä oli sama nainen, jonka kasvot hän näki ikkunassa. Tämä oli lumikuningatar. Kai lähti seuraamaan kuningatarta. Lumikuningatar katsahti Kaihin. Ja hän otti Kain mukaansa rekeen ja antoi Kaille 2 suudelmaa. Ensimmäinen suudelma jäädytti Kain niin, ettei hän tuntenut enää kylmää. Ja toinen suudelma pyyhki Kain muistot kaikesta menneestä. Kai ei muistanut enää mitään eikä ketään tuttua. Lumikuningatar ei suudellut Kaita 3. kertaa, koska se olisi tiennyt Kain jäätymistä kuoliaaksi. Niin Kai hävisi lumikuningattaren mukaan ja ihmiset sanoivat, että poika varmaan tippui jokeen. Gerda ei kuitenkaan uskonut, että ystävä olisi kuollut. Hän tunsi, että Kai on elossa jossain. Ja niinpä Gerda lähti etsimään Kaita. Alkoi vaarallinen matka kohti pohjoista. Niin Gerda kulki kohti pohjoista. Hän ei yhtään tiennyt, miten ja miten pitkälle hänen pitäisi mennä. Hän tuli ison ja suuren linnan luokse, jossa asuivat prinssi ja prinsessa, jotka vaikuttivat ensin mukavilta, mutta olivatkin hemmoteltuja ja vähän ilkeitä. Gerda kuitenkin vietti heidän kanssaan vähän aikaa ja he kuitenkin antoivat hänelle viitan suojaksi kylmyyttä vastaan. Ja niin Gerda lähti eteenpäin. Hän kohtasi monenlaisia erilaisia hahmoja matkansa varrella, mutta sitten rosvojoukko ryösti hänet. Hän istui rosvojoukon vankina eikä yhtään tiennyt, mitä hänelle tapahtuisi, mitä rosvot tekisivät. He olivat pelottavia, likaisia ja villejä. Mutta sitten rosvojoukon pieni tyttö ystävystyi Gerdan kanssa ja auttoi hänet pakoon. Niin matka jatkui kohti pohjoista. Ja kun Gerda oli jo menettämässä toivonsa, että hän ei ikinä löydä lumikuningattaren linnaa, jonne hän uskoi Kain paenneen, hän kohtasi naisen Lapista ja naisen Suomesta, jotka auttoivat hänen lopun matkaa eteenpäin. Ja niin lopultakin sinisessä hämyssä siinsi lumikuningattaren linna. Gerda eteni kohti lumikuningattaren linnaa, jossa lumikuningatar odotti jäätävänä, kauniina, mutta hirvittävänä. Kai oli lumikuningattaren vankina. Kai oli melkein sininen jo, kun Gerda näki hänet. Hän oli niin jäässä, mutta ei vaan tuntenut kylmää, koska lumikuningatar oli suudelmallaan noitunut hänet. Kain piti ratkaista loppumatonta palapeliä, jotta lumikuningatar voisi joskus päästää hänet pois linnastaan. Kai ei kuunnellut Gerdaa. Gerda yritti saada Kain lähtemään mukaansa, mutta Kai oli uskollinen lumikuningattarelle, joka piti häntä vallassaan. Gerda alkoi käydä epätoivoiseksi, miten ihmeessä hän saisi Kain mukaansa ja ymmärtämään, että hän oli Kain oikea ystävä, ei lumikuningatar. Mutta sitten lumikuningatar kyllästyi. Hän otti ja lähti kohti lämpimiä maita. Kai ei enää kiinnostanut häntä. Ja kun lumikuningatar poistui linnasta, Kai alkoi hiljalleen jäätyä. Ja hän alkoi olla jo aivan sininen ja melkein kuollut. Gerda alkoi epätoivoissaan itkeä suuria, lämpimiä, raskaita kyyneliä. Kyyneleet tippuivat Kain päälle ja lämmittivät hänet ja jää alkoi sulaa.
Kai heräsi lumouksestaan, näki Gerdan ja ymmärsi, että hän oli ollut lumikuningattaren vankina. Yhdessä lapset pakenivat jäälinnasta ja aloittivat pitkän matkan kohti kotikaupunkia. Matka kesti niin kauan, että kun he pääsivät takaisin kotiin, he olivat kasvaneet jo aikuisiksi ja oli kevät. Mutta mitä tapahtui lumikuningattarelle, sitä tarina ei kerro. Ehkä hän jäi lämpimissä maissa lämmön vangiksi ja muuttui hyväksi. Ja antaa meidän joka talvi nähdä kimaltavan ihmeensä lumihiutaleet.